Hei, onko sinulla vanhahko luotettava auto, josta et millään olisi luopua, koska se toimii ihan hyvin ja kaikin puolin on muutenkin ok, mutta kaipaisit siihen hieman modernia tekniikkaa. Tässä olisi tämmöinen noin 100 € laite, jolla saat sun vanhaan autoosi muun muassa kojelautakameran, peruutuskameran, navigoinnin, langattomat handsfree-puhelut, musiikkisoittimen ja paljon paljon muutakin. Katsotaanpa, mikäs tämmöinen laite oikein on. Niin, tässä on tämä boksi, jossa tämä laite tuli, eli smart screen. Siellä on 4K voice controls, touchscreen ja 9-tuuman näyttö tosiaan. Jos joku haluaa tarkemman mallin tästä, niin mallinumero, niin tuosta näkyy sitten tuo malli, jos haluaa hankkia vaikka juuri samanlaisen, niin on tosiaan tuo Model RC13 ja siinä on sitten nuo tarkemmatkin koodit vielä. Hyvä paketti, kompakti paketti ja kaikki tuntuu pelittävän erittäin hienosti. Ja tässä nämä liitännät, eli siellä on AUX-liitäntä, jos autossa on AUX-liitäntä siihen äänentoistolaitteeseen, niin voidaan laittaa se siitä piuhalla, 3,5 mm plugi. Muistikortti, ja tässä mukana tulee 64 GB muistikortti. Sitten takakameralle paikka, eli kytketään tuohon takakamera. Ja sitten USB-C on täällä. Ja täällä toisella puolella tietysti on tuo kamera, dashcammi, eli kojelautakamera. On 4K-tarkkuuksinen, erittäin hyvälaatuinen. Ja sitten nämä kolot, mihin tulee tuo jalusta kiinni. Tämä käyttöliittymä tässä on erittäin yksinkertainen ja selkeä ja näyttö on hyvän laatuinen. Tässä on CarPlay, joka on siis iPhonelle tarkoitettu tämä auto-ohjelmisto. Ja sitten Android Auto Android-puhelimille. Ja sitten AirPlay, millä voidaan peilata iPhoneen näyttö tähän, ja Android Cast, millä taas Android-puhelimen näyttö voidaan peilata. Tästä valitaan tuo audio output, eli mitä äänilähdettä käytetään. Käytetäänkö tämän sisäistä kaiutinta, Bluetooth-audiota, jos autossa on Bluetooth-yhteys, mutta jos ei ole sitä, eikä ole AUXiakaan, niin AUXihan on tietysti se piuha. Eli jos 3,5 mm pukilla pystytään liittämään siihen äänentoistojärjestelmään, niin silloinhan se voidaan laittaa tuolla. Mutta jos ei ole tätäkään, niin voidaan käyttää tätä FM-liitintä, eli se on sisäänrakennettu tähän järjestelmään tämä FM-liitäntä, millä voidaan sitten kuunnella musiikit sieltä auton omasta stereojärjestelmästä. Ja tuolta pääsee takaisin tähän kotinäytölle. Ja tässä on näillä alareunassa nämä peruspainikkeet, josta voidaan sammuttaa näyttö, se ei sammuta koko laitetta. Täällä ylhäällä on myöskin virtapainike, mistä saadaan virta pois sitten. Tästä voidaan säätää näytön kirkkautta ja tästä voidaan ihan liukusäätimellä säätää sen näytön kirkkaus tai laittaa se täältä autoasetukseen, jolloin se säätää automaattisesti sen itse. Tästä päästään kameraan. Mulla on nyt tietysti kamera kuvaa tuonne tätä pöytää. Mä näytän paremmin tämän sitten, kun näytän tämän autossa tämän kameran käytön. Mutta päästään tuosta kotipainikkeella takaisin tähän. Ja tässä on sitten nyt käytössä on tämä FM-liitäntä eli musiikille. Käytetään sitä auton stereojärjestelmää hyväksi, eli musiikit kuuluu sieltä ja mulla on käytössä tämä FM, automaattinen sisäänrakennettu FM-liitäntä siinä. Ja sitten täällä on asetukset, kaikki asetukset löytyy täältä. Se lopettaa samalla tuon nauhoituksen. Täältä on kieliasetukset, tuleeko ääntä kun se käynnistyy ja päivä, kellonaika-asetukset. Ja tuon muistikortiasetuksen, tuosta voidaan se formatoida. Ja täältä voidaan tehdasasetukset palauttaa ja näyttää, mikä firmware-versio tuossa on. Ja täältä päästään aina näppärästi tähän kotinäytölle näin. Ja katsotaan tästä vaikka tämä Android Cast ensimmäisenä. Eli tämähän tarkoittaa sitä, että voidaan sun mobiili- tai älypuhelimesi näyttö peilata tähän näytölle. Jos on Android-puhelin, niin se pelataan tuolla, ja jos on iPhone, niin se pelataan täällä AirPlayllä. Ja tästä kun klikataan,
se ilmoittaa tai kertoo täydet ohjeet, mitä pitää tehdä. Ja nyt on, mennään tuohon Android-kastiin, niin täällä pitää olla puhelimessa asennettu semmoinen kuin TC-Link-ohjelmisto. Se voidaan sieltä kaupasta ladata. Ja mulla se tuossa on, se etsii sitä ja mä yhdistän tästä sille siihen TC-linkkiin tämän yhteyden, se pitäisi mennä siitä ja hetken päästä sitten peilata näin. Se peilas sen puhelimen siihen näytölle. Näin. Ja nyt voitaisiin sitten esimerkiksi katsoa YouTubea ja toimii myöskin tietysti vaakatasossa. Nyt tämä perusnäyttö ei tietenkään käännä sitä vaakaa, mutta jos katsotaan vaikka jotakin YouTubea, käännetään se vaakatasoon, niin se näyttää myöskin sen täältä. Ja toimii ihan hyvin tämä näytön peilaus ja ilman viivettä käytännössä, että ihan kivasti se pelittää. Äänet kuuluu sitten tietysti siihen, mikä on valittu. Mulla on se FM nyt, niin sen takia tässä ei kuulu ääniä, koska mulla oli se autossa se sisäänrakennettu FM-äänentoisto, niin sitä kautta voisi kuulua ääni, mutta nyt ei kuulu tuosta. Voidaan laittaa tietysti se ääni kuulumaan sitten myöskin tuosta tämän laitteen kaiuttimesta. Mutta mä pysäytän tuosta nyt ja menen tuohon kotinäytölle. Eli tuosta nähdään, että mulla on nyt täällä käytössä tämä FM, sen takia ei äänet kuulunut. Tuosta voidaan laittaa tuo speaker. Eli se kuuluu sieltä speakerista sitten. Mennään tuohon Android-kastiin. Näin. Ja pysäytetään se tuosta. Tuosta päästään aina tuosta painikkeesta valittamatta päästään tuohon kotinäytölle nopeasti. Siinä siis toi Android Cast, eli älypuhelimen näytön peilaus suoraan tähän näytölle, ja sitten se on iPhone, niin tehdään tuolla AirPlaylla. Sitten tämä Android Auto, eli tämä nyt ilmeisesti ilmoittaa, kun mulla on nyt tuo Android Casti kytkettynä, niin se pitää ensin kytkeä pois, ja mä voin kytkeä nämä kaikki pois, nämä liitännät tästä asetuksista General-kohtaan, ja täältä Clear Connections, niin sieltä voidaan kaikki yhteydet lopettaa. Ja sitten kun tämä Android Auto on kerran kytketty, niin se kytkeytyy kyllä automaattisesti, kun mennään, käynnistetään auto ja pannaan se päälle, niin sitä ei tarvitse erikseen joka kerta käynnistää. Näytän se sitten paremmin, kun katsotaan sitä tuolla autossa oikein. Tässä sitä on nyt vähän huono näyttää. Mutta nyt kun mä kytkin kaikki muut kytkenä pois, niin sitten mä voin ottaa käyttöön tämä Android Auton. Ja nyt tämä vahvistetaan, että kytketään Android-auto. Ja tuossa on ohjeet, miten se tehdään. Niin käytännössä Bluetooth-kännykästä päälle. Mennään täältä. Ja otetaan tuosta tuo T8Q Pro Bluetooth-laite. Yhdistetään ja muodostetaan laitepari siihen. Niin käytännössä siinä ei sitten muuta tarvitakaan. Hetken päästä se kytkeytyy tuo Android Auto. Tätä ei tarvitse tosiaan joka kerta erikseen, kun autoon mennään, niin kytkeä päälle, vaan se kytkeytyy sitten automaattisesti päälle, kun auto käynnistetään, niin se on siinä. Ja siinä on siis nyt tällä, että tässä on navigointi näkyvissä toisella puolella on tämä YouTube Music, mutta tämä voidaan toki laittaa tästä vaan klikkaamalla, niin näkyy pelkkä navigointi. Taikka sitten otetaan tuosta tuo YouTube Music, hetkinen, tuosta noin. Tai sitten voidaan tämän niin kuin splitata tämä näyttö tuolta alakulmasta. Eli voidaan puolittaa se näin. Ja tästä kun klikataan vielä kerran, päästään näihin sovelluksiin, mitä tässä tämä Android Auto voi käyttää. Tässä Android Autossa ei suoraan voi käyttää esimerkiksi YouTubea, koska se on niin kuin turvallisuustekijä, että se on kielletty sitä, että ei voi katsoa YouTube-videoa samalla, mutta tässä on sovelluksia, näitä äänikirjoja ja kalentereita ja tällaisia, näitä sovelluksia voi käyttää tässä. Ja tämä YouTube Music on siellä oletuksena. Näitä voi käyttää. Mutta tämä esimerkiksi WhatsApp, tässä mulla nyt en ole saanut sitä toimimaan, että jos mä laitan tästä WhatsApp, niin se laittaa tuohon, että ei uusia ajon aikana tulleita viestiä. Tässä periaatteessa pitäisi toimia myöskin äänikomento tuosta,
Eli lähettää ääni kuin WhatsApp-viesti äänikomennolla, mutta se ei nyt jostain syystä tässä toimi. On nyt selvittelyn alla, että johtuuko se, että tämä ei tue suomen kieltä vai mikä, mutta lähetä viesti. Se ymmärtää tuon. Sorry, something went wrong. Eli se ilmoittaa vaan, että jotakin meni pieleen, että ääniviestihomma ei nyt vielä toimi. No niin, syy selvisi siihen, miksi ne äänikomennot ei mulla toiminut tuossa smart screenissä, ja se johtui siitä, että mulla ei ollut tämä Hey Google, tämä Google Assistantti päällä täällä puhelimessa. Tai itse asiassa oli niin, että tämä laite, se ilmoitti, kun mennään tänne katsomaan tänne Googlen asetuksiin, eli mä pyyhkäsen tänne oikealle, niin täällä on tämä Google-tili. Mun pitäisi olla kirjautunut Google-tilille, niin tämä Google-tili-asetukset löytyy täältä. Niin täällä mulla luki alun pitäen täällä Hey Google, mulla ei ollut tätä niin käytössä ollenkaan. Tässä luki näin, että tämä laite ei tue Hey Googlea. Mutta kun mä päivitin sen käyttöjärjestelmän, niin sen jälkeen sitten tuli tämä käyttö ja mulla on mahdollisuus ottaa se tuosta päälle, eli käyttöön. Silloin mulla toimii ne äänikomennot. Ja se pitää tietenkin, ensin piti vähän opettaa se oma ääni sille. Eli mä otan lausua muutama lause, että se tunnistaa mun äänen. Mutta tässä on se ongelma, että nyt sitten nämä ei, suomen kieltä tämä järjestelmä ei vielä tue. Eli täällä on nämä languages, mitä tämä Hey Google ja VoiceMatch tukee. Niin siinä ei valitettavasti vielä ole suomen kieltä, eli äänikomennot voidaan antaa vain englanniksi. Täällä on nämä kielet, mitä se tukee. Ja siellä nyt ei vielä toistaiseksi ole suomen kieltä. Että siinä mielessä tämä on vähän käyttökelvoton, jos ei nyt osaa hyvin englantia ja haluaa antaa englanniksi niitä komentoja, mutta toki niitä voi tietenkin sitten englanniksi antaa, ja siellä on tietysti tietyt komennot, vaikka make a call, eli tee puhelu, ja send a message, lähetä viesti, ja näin poispäin. Mutta siinä on vaan se, että ne täytyy sitten osata tehdä englanniksi ne, että kelle soitetaan, kelle laitetaan viesti, ja mikä se viesti on, ja näin poispäin. Että tämä nyt ei vielä sillä tavalla suomen kielellä valitettavasti toimi kunnolla, että siinä mielessä vähän käyttökelvoton ainakin tämmöiselle tavalliselle pulliaiselle, joka nyt ei halua koko ajan englantia puhua. Että tämmöinen oli se syy, mutta nyt äänikomennot kuitenkin toimii. Sitten tässä on tietysti puhelut, langattomat puhelut voi soittaa, kun ajelee siinä, niin ei tarvitse koskea puhelimeen lainkaan. Ja tässäkin pitäisi äänipuhelullakin, tai äänikomennollakin toimia tämä puhelu. Mutta se ei kyllä nyt tässä. Sorry, something went wrong. Eli se ilmoittaa, että something went wrong, että nämä toiminnot ei tuossa vielä toimi. Tässä niin kuin, en tiedä, olen yrittänyt selvittää, että mistä johtuu, mutta en ole vielä siihen päässyt. Mutta tuolta esimerkiksi sitten taas navigointi, jos haluat jonkun sovelluksen, niin paina tästä. Se jakaa näytön ensin ja sitten vielä kerran niin se näyttää ne sovellukset, mitä voi käyttää täällä. Ja siellä on myös äänikirjapalvelut tai jotakin radioa ja tämmöisiä, mitä voi käyttää tässä sitten, mutta YouTubea tosiaan ei turvallisuussyistä ole sallittu tähän. Mutta toki sä voit sen kiertää sitten sillä, että sä peilaat sen sillä Android Castilla sen älypuhelimen näytön, ja sitä kautta sä voit katsoa sitten kaikkea, mitä sä katsot puhelimellakin, mutta en suosittele tietenkään katsomaan jotakin videoita ajon aikana. Tietysti siinä voi se vieressä istuja ottaa sen ja katsoa sitten niitä, niin se on tietysti ihan ok. Mutta siinä oli tämä Android Auto, ja tästä päästään aina sitten siihen kotipainikkeeseen, mistä päästään kotinäytölle tuosta. Tästä voi valita siis niin kuin kotinäyttö, kamera, kirkkaus ja äänenvoimakkuus. Mennään tuosta siihen kotinäytölle. Näin. No niin, katsotaan vielä tässä nämä yleiset asetukset. Eli tästä asetuksiinhan pääsi täältä rattaan kuvasta. Sitten tässä on general, eli yleiset asetukset. Siellä on muun muassa näytön säästeen asettaminen. Sitten tämä driving position tarkoittaa siis sitä, että onko ratti oikealla vai vasemmalla puolella, niin se vaihtaa sen käyttöliittymän käytännössä niin kuin toisinpäin. Eli siinä on semmoinen merkitys vaan. Tuo kirkkauden säätö, sitten assistive touch tällä, eli onko se päällä vai pois, eli se tuohon kosketusnäyttöön vähän vaikuttaa. Eli se toimii ainakin hyvin näin, kun se on päällä. Sitten clear connection, tosiaan kaikki yhteydet voidaan tuosta lopettaa, että jos mullakin on nyt tässä Android
auto päällä, niin mä yritän jotain muuta, vaikka Android Castia, niin se ei toimi. Mun pitää lopettaa ne yhteydet kaikki tuosta. Taustakuva, mulla on tosiaan tähän vaihdettukin, nyt tässä on erilaisia vaihtoehtoja näihin taustakuviin. Tuo on varmaan oletus tuo, mutta mä tykkään tästä ja tota niin, laitan tuon taustakuvaksi. Ja tuota, sitten tässä on service, eli tässä on tuota, täällä on ohjevideo tästä asennuksesta, löytyy tuosta QR-koodin takaa, että jos haluaa käydä katsomassa, niin senkin voi sieltä käydä katsomassa. Kosketusnäyttö toimii erittäin hyvin, tämä on tosi niin kuin herkkä ja ei tarvitse hirveästi painaa. Ja tässä on tämä kameran asetukset, tosiaan resoluution valinta, eli tähän tukee 4K, tuo takakamera on 1080, mutta etukamera on 4K. Ja tuota, split time, eli tässä on niinku toi aikaväli, voi laittaa erilaisen, tuolla nyt ei ole paljon mulle merkitystä ainakaan. Collision sensitivity, eli tuon kameran, tota, miten herkästi se tuota, niin ottaa, niin kun tulee kolari, niin tota, miten se toi reagoi siihen kolaritilanteeseen toi kamera. Mikrofoni, eli onko siinä, kun se nauhoittaa sitä, se kojelauta kamera, niin onko siinä äänet päällä vai ei, niin mulla on ne pois ne äänet sieltä. Ja sit voi peilata sen kuvan toisinpäin, niin peilikuvaksi sen kameran kuvan. Parking monitor, eli mulla on se off, mutta pannaan se, tota, pannaan vaikka middle, niin se tarkoittaa sitä, tätä nimenomaan tätä, että miten nämä parkkiruutuohjaimet on, miten ne näkyy siellä. Ja tota, näitähän voi säätää siis sitten tässä näin, sitten kun katsoo sen, kun tulee se peruutuskamera, kun pannaan paikalle, niin voi paremmin säätää noita. Pannaan se confirm. Eipä siinä oikeastaan muuta. Sitten oli tosiaan nämä yleiset systeemin asetukset täällä, ne käytiinkin tuossa jo läpi. No niin, tässä mulla on nyt autoon kytkettynä tämä lamppu ja mulla on tuolla imukupilla kiinni. Katsoin sen parhaammaksi tässä mun tapauksessani laittaa sen tuolla imukupilla tuonne kiinni. Ja nyt on siinä tuo etukamera kuva näkyvissä, siellä paistaa aurinko justiin vasten, että se vähän näyttää hassulta, mutta tota, ihan hyvälaatuinen kuva siinä on tässä kamerassakin. Ja tota, tuossa on toi sitten tämä takakameran kuva näkyy myöskin ihan kivasti. Siinä se on siis 1080p tämä takakameran tarkkuus. Ja etukamera on sitten 4K-tarkkuudella. Sen resoluution toki voi tuolta asettaa sitten itsekin. Mulla on nämä takakameran johdot asennettu nyt vähän tilapäisesti, ei vielä niin viimeisen päälle, kun ne pitäisi olla. Ne voi piilottaa tuonne ovien ja karmien tuommoisten suojusten sisään. Eli käytännössä ne piuhat ei tule näkyviin paljon ollenkaan sitten tuolla. Että katsotaan tuo takakamera sijoitus tuossa kohta. Eli tuossa takakamera sijoitettuna tuonne lasin ikkunan yläosaan. Ja piuha lähtee sitten tuosta menemään. Se menee tuolta tiivisteiden välistä sitten tuonne eteen, mutta sen voisi vielä siistimminkin laittaa. Ja sen saa tuonne olla kahdella pienellä ruuvilla kiinni, ja tätä voi säätää tätä kulmaa tuossa kyllä sitten ihan itsekin, kun noita ruuvia vielä vähän kiristelee tarvittaessa. No niin, nyt olen tässä autossa ja katsotaan vaikka ensimmäinen kameraa. Tästähän saadaan se kamera päälle. Nyt tässä on tuo etukamera päällä ja kuva niin kuin näette on tämmöinen laaja kuva ja on erittäin laadukas kyllä kieltämättä. Ja pikkasen näkyy tuossa larennossa tuo imukupin reuna, mutta se nyt ei paljon häiritse. Panin sen tuonne niin mahdollisimman alas kuin mahdollista ja sitten tätä kameraa pystyy täältä säätämään tätä kulmaa vähän ylemmäksi vielä, niin näyttää ihan kivasti. Takakamera näkyy sitten myöskin tästä pystyy sen. Nyt näkyy tuo split screen, niin näkyy se takakamera ja etukamera yhtäaikaisesti. Kun mä tästä menen, niin näkyy pelkkä takakamera. Takakameran kuvakin on ihan laadukas. Pikkasen tuossa näkyy nuo takalasin raidatukset, nuo lämmityslaitteen ne
nämä näkyy ne raidat siinä. Mutta eipä tuo nyt hirveämmin haittaa. Semmoisen pointin tässä nyt havaitsin, että tämä Android Cast, joka vaati siis tämän DC-Link-ohjelmiston, niin ei nyt jostain syystä tässä mun kodin ulkopuolella pysty kytkeytymään lainkaan. Tällähän piti siis niin kuin saada peilattua tämän älypuhelimen näyttö tuohon tähän Lampton näytölle, mutta se ei nyt jostain syystä toimi tässä. Tämä huomasin, kun se toimi tuolla kyllä kotona, mutta sitten ei tässä autossa täällä ulkopuolella, että nyt en tiedä, se yrittää löytää sitä laitetta. Ja nyt se yrittää niin kuin yhdistää, mutta yhdistäminen ei jostain syystä sitten onnistu nyt, että tästä nyt en tämä pitää selvittää, että onko tässä nyt, mikä tässä on vikana vai onko tämä niin kuin, toimiiko tämä ollenkaan käytännössä täällä ulkopuolella, että tämä pitäisi niin kuin Fifi Directin kautta toimia, ja Fifi Directin tuki tässä puhelimessa kyllä on, sen on se varmistanut, että ja se pitäisi löytää tuo Carlink 0A1920, mutta se yrittää, mutta se ei jostain syystä löydä, ja tämä on ollut tässä nyt semmoinen ongelma, mutta tietysti tätä nyt välttämättä kyllä hirveän paljon tarvii, että peilaisin tämän puhelimen näytön tänne tuonne näytölle, että pääosin tulee käytettyä tuota Android-autoa, joka ei myöskään edes salli videoiden katselua, eikä se ole tietenkään turvallisuussyistä kovin suositeltavaakaan sitten, että mutta tämä nyt ei kyllä toimi. Ja katsotaan tuo Android-auto vielä sitten seuraavana, eli tästä lähdetään klikkaamaan, että Android-auto ja switch to Android-auto mode, vahvistetaan se. Ja nyt tuolta mennään sitten tosiaan täältä Bluetooth-kohdasta tämä laitepari T86 Pro 0A19, otetaan sieltä se, ja näin se lähti heti päälle. Ja tosiaan tämä Android-auto on sitten sellainen, että sitä ei sitten, jos se on päällä, niin tarvi joka kerta erikseen kytkeä, vaan se on aina automaattisesti, kun tullaan, käynnistetään auto, niin se on päällä sitten. Ja tässä tosiaan tämä navigointi, ja sitten siinä on tällä kertaa toisena sovelluksena toi YouTube Music, ja täältä pystyy sitten klikkaamalla, kun klikataan, näkyy ne sovellukset, mitä voisi tässä käyttää. Tässä Android-autossa voi kuunnella vaikka äänikirjoja, taikka sitten tietenkin nämä perussoittamiset ja nämä jutut. Eli soitto tietenkin tuosta. Katsotaan tuossa hetken päästä mä voin tehdä koesoiton, ja katsotaan miten se toimii. Ja se on itse asiassa sen kyllä testailu, se toimii tosi hyvin, ja sinne kuulemma kuuluu puhekin hyvin, ja täysin pystyy keskittymään ajamiseen, ja ei tarvii läprätä mitään puhelinta eikä mitään, että sä voit ihan tässä puhua normaalisti, ja se puhelu kuuluu hyvin. Ja sitten voidaan tuosta palata navigointiin. Katsotaan uudestaan. Soita puhelu. Sorry, something went wrong. Ja tämä tosiaan ei nyt sitten toimi, nämä äänikomennot jostain syystä. Mutta muuten tuo puhelu toimii tosi hyvin ja pystyy langattomasti siis puhumaan. Eikä tarvitse puhelinta ollenkaan räpläillä siinä, kyllä, että se toimii tosi hyvin. Sitten täällä oli nämä viestit. Nämä WhatsApp-viestit esimerkiksi pitäisi pystyä äänikomennolla antamaan, että sinun ei tarvitse räplätä sitä puhelinta. Mutta tässä nyt ei valitettavasti, tämä ei ainakaan toistaiseksi toimi. Että mun täytyy selvittää tuo vielä, että onko siinä mitään mahdollisuuksia. Eli WhatsApp tästä, niin se vaan näyttää tuosta, että ei uusia ajon aikana tulleita viestejä. Jos mä täältä lähden klikkaan, että uusi viesti. Sorry, something went wrong. Se sanoo vaan, että jotakin menee viikkoon. Mutta toisaalta niin kun viestien lähettäminen, ääniviestien lähettäminen, WhatsApp-viestien, olisi tietysti turvallista, että ei tarvitse räplätä sitä, vaan voi puhua sen viestin, ja se lähtee ihan normaalisti sitten niin kun kuitenkin tekstin muodossa se viesti. Että tämä järjestelmä muuntaa sen, niin kuin sen puheen tekstiksi lähtee sitten, mutta tämä nyt ei tässä valitettavasti toimi, mutta puhelut toimii hienosti. Se on hyvä homma, ja tuolta pääsee sitten tosiaan tuohon
kotinäytölle ja katsotaan hetken päästä vähän tuota, kun mä ajan, niin tuota kamera näkymää vielä sitten lisää. Niin, nyt mä tuossa käynnistin auto ja tämä Android-auto lähtee siis automaattisesti ja myöskin tallennus, kameran tallennus lähtee automaattisesti, kun auto käynnistetään. Ja itse asiassa se lähtee, vaikka auto on paikallaankin, niin se lähtee kyllä. Tuosta, jos katsotaan tuo, vaikka tuo kamera näkymä, niin tuolta näkyy, että se nauhoittaa. Se voi kyllä pysäyttääkin tuosta. Tuosta voisi ottaa ihan normaali kuvaankin sitten. Pannaanpa tuo etukamera vaan nyt näkyviin tuohon. Ja tuosta voi ottaa vaikka kuvaan sitten. Tuosta napsasee sen kuvan. Se tallentuu sinne muistikortille. Ja tuossa on tosiaan tämän kameran mikrofonikin olisi päällä, mutta se kuuluu tietysti kaikki puheet, mitä täällä autossakin puhutaan, niin kuuluu sitten, mutta sitä mä nyt en tähän laita päälle. Lähdetäänpä ajamaan ja katsotaan vähän tosiaan nauhoitus on koko ajan päällä, se tallentaa ja tietenkin se aina muistikortti kun täyttyy, niin se ottaa sitten, poistaa niitä vanhoja tallenteita ja automaattisesti tallentaa sitten uutta. Kuvalaatu on kyllä ihan tuossa kamerassa ihan hyvä. Ja tosiaan tuossa kolaritilanteissa tuo on tietysti sitten hyvä, että se tallentaa sinne, niin jos tulee mahdollisia riitatilanteita, niin tallentaa sitten. Ja tästä tosiaan vauhista voidaan laittaa split screen, se näyttää myöskin takakameran. Ja nyt on pelkkä takakamera. Nyt on etukamera. Ja nyt on takakamera, aurinko paistaa, niin se näyttää vähän hassulta, mutta ihan hyvä kuvan laatu siinä on, että myöskin takakamerassa, että ihan ok. Musta ikinä kumpaan suuntaan pitäisi vaipata. Nyt on siis toi etukamera taas päällä. Ja laatu on mun mielestä kyllä tosi hyvä, että näkyy myöskin illalla, huomasin, että tai yölläkin jopa, niin yllättävän hyvin tuo kuva. Se on 4K, niin kuin näkyy tuosta, niin se on 4K-laatua. Ja tuosta päästään kotinäytölle tarvittaessa ja sitten Android-auto lähtee kyllä automaattisesti ja se näyttää tuon tällä hetkellä, missä mä oon menossa ja navigoinnin, siitä pannaan pelkkä navigointi, niin tuosta saadaan se pelkkä navigointi siihen näkyviin. Ja tämä audio output, tämä FM tarkoittaa siis sitä, että mulla on valittuna täältä 108 tämmöinen megahertsinen taajuus, jossa ei ole niin kuin muuta kanavaa. Ja sama on valittu täältä autoradiosta, niin silloinhan se toimii, että se äänentoisto tulee sitten sitä kautta niin vaikka tuolta YouTube Musicista. Eli tämä on se systeemi. Ja kun mulla tässä autossa on niin vanha auto, niin kuin on mieskin, että mulla ei ole edes auksia tässä. Ja mulla on ainut vaihtoehto saada täältä kuulumaan tästä auton stereojärjestelmästä tämä musiikki tällä FM:llä. Tässä laitteessa on siis sisäänrakennettu tämä FM-taajuus.